Moi! Mä oon Juha-Matti. Tällä videolla me tehdään Sigman 16 millisen FR 1.4 lasin korjaus. Ja tää tarinahan juontaa alkunsa siitä, kun mä katsoin joku kaunis viikonloppu Markus Marteliuksen videoita. Ja kappas vaan siellä kävi sitten yhdelle linssille pieni onnettomuus. Tarina ei kerro tarkemmin, että mitä täsmälleen, mutta joka tapauksessa rikkihän se meni. Ja mä katsoin sitten sitä jälkeen siihen malliin, että no tää ei oo ihan kauhean monimutkainen korjattava. Ja tää saattaisi mennä niin kuin vähän kevyemmälläkin tämä korjaus. Ja uteliaisuuttani sitten sen kummemmin miettimättä, että mitä tästä seuraa, kyselin, että minkäs näköinen se on tarkemmin. Ja no joo, myönnetään, että oli suunnitelmissa ehkä alustavasti, että tarjoudun jeesimään tässä, jos sattuisi olemaan niin, että ne linssivauriot on korjattavissa myös meikäläisin kätösin. Eli tietenkin on mahdollista, että linssi hajoaa sillä tavalla, että sitä ei kotikonsteen pysty korjaamaan. Mutta tässä tapauksessa siellä nyt oli sitten nämä murtumat, joita oli 4 kappaletta, niin oli korjattavissa ihan liimalla, toki lujalla sellaisella, koska sen pitää kannatella sitä koko linssirykelmän painoa. Joo, eli tässä sitten viestiteltiin vähän aikaa ja linssi tuli mulle. Ja mä nyt sitten päätin, että mä dokumentoin samalla koko prosessin ja tuloksena on nyt sitten tällainen video. Eli pitemmittä puheitta, mennään suoraan videoon. Katsotaan mitä tää paketti on syönyt. Elikkä Sigman 16 millinen FI lasi. Olis tää ollut tässä. Mutta mitä tämähän on ei? No ei se nyt ihan. Okei. Eli. Case on nyt sitten se, että tässä on hajonneita asioita. Mä en nyt tiedä yhtään tosta minkä näköisellä kropilla se on, mutta joka tapauksessa nuo 3 kappaletta ruuveja tai kiinnityskohtia on pettänyt. Ja tää ei sinänsä näyttänyt pahalta. Myös se mikä kuvissa näkyi, niin toi on oma haasteensa, toi nysty. Mutta muutenhan tässä ei vaikuttaisi olevan mitään niin kauhean fataalia. Elikkä niin sanotusti toivottavasti säikähdyksellä on selvitty. Homman nimi on se, että itse tästä täytyy nyt sitten ottaa tuo bajonettilappa irti ja tuo flexikaapeli assembly kokoonpano siis tällainen kuin suomalaiset puhutaan ja sitten tosiaan liimailla se takaisin tähän muovirunkoon. Ja mä katson tätä nyt siihen malliin, että kyllä tässä kohtuudella tilaa on. Ja mä hänen tätä niin kuin varmastikaan samalla videolla kaikkea purkkiin. Se sitten tulee olemaan oma pätkänsä, kun se on joko valmis jo tai sitten se liimausprosessi itsessään. Koska mä tykkäisin tehdä tähän myös nimenomaan sellaisen liimauksen, että se olisi pikkasen vahvennettu noista kohdista, jotka tuossa on. Mutta tässä saattaa olla, kun menee pikkasen likemmäksi noita rakenteita, niin saattaa olla, että se on aika ahdas. Otetaan nyt tässä tältä istumalta heti toi laippa irti. Meidän kärkiviirinkin. Oliko se ehkä tuo?
Eli vaikutuksen kannalta olisi oleellista, että tämä laippa ei siirry. Eli jotta siitä ei tulisi niin kuin sisäänrakennettu laittorengas siitä liimauksesta. Ja se nyt kyllä näyttäisi ihan kohtuu hyvin sellaiselta, että se olisi toteutettavissa siirrettävällä tavalla. Noin. Eli siinä on ympärillä tiivistä. Ja sitten nämä on noita shimmilevyjä, joita emme hukkaa. Koska toi on sitten justiin se, mitä tehtaalla on tehty. Eli sovitettu tuo linssin paksuus sillä tavalla, että fokusetäisyydet on toleransseissa ja näin edespäin. Kokeillaan nyt sitten paikalleensa vähän niinku alustavasti sovitella. Se saa, no joo, eipä sillä väliä, että kummin päin toi vastavalosuojatussa on. Mutta tuon flexikaapelin sisäänmenon kannalta tämän pitäisi olla jotakuinkin tähän paikoilleen istuva. Se ei ihan oo. Se on vähän ihkeä, mikä nyt tietenkin on ymmärrettävää, kun siinä on tuo tiivisterengas. Eli se näyttää siis ihan tältä sitten kun se on kunnossa. Ja tai siis tietenkin ilman laippaa. Mutta mitä me nyt sitten tehdään, niin me yritetään sovittaa se uudestaan siihen paikallensa. Ja yritän tässä tutkailla, että se varmistaisi, että se on oikeasti siinä kohdillansa. Myös sitten se liimauksen jälkeen. Ei siinä ole tuossa noissa shimmeissä mitään jälkeä varsinaisesti, eli kun täältä on maalit lähteneet noista ruuveista, niin mitenkä se on käyttäytynyt siinä vaiheessa, kun se on hajonnut. Ja tosiaan tästä on nähtävissä, no ei niinkään yllättävästi, mutta joka tapauksessa tuo, että se on pikkasen ottanut niin kuin lähtenyt taittumaan ja sitten nämä palaset, jotka täällä vielä on paikallansa noissa ruuviissa kiinni, ne ei ihan tietenkään noilla sijoillansa istu tohon. Eipä tässä oikeastaan mitään. Operaatiosuunnitelma on varmaan edelleen se, että tai siis paras hoidetus tästä on se, että tuo nostetaan tuosta pystyyn, sinne tyrkätään pikkusen liimaa, että se saadaan jämähtämään tohon. Siinä olisi ehkä just joku pikaliiman kaltainen ihan ok, mutta sitten jotta se myös varmistettaisiin se korjauksen pitävyys, niin se olisi kiva, että se olisi jotain vähän jytymää tavaraa. Sitten jos mä en rohkene vielä taittaa sitä tosta, jotta se ei huku. Myös sitten tietenkin sen pitäminen, että pysyy nuo palaset oikeassa järjestyksessä sitä liimausta varten, niin en välttämättä lähde vielä aukomaan niitä. Sehän mulla siis myös oli ajatuksena, että josko tonne saisi niin kun upotettua pienen prikan, eli jotta se sitten tarttuisi niin kun näistä reikien ympärryksistä myös,
sillä tavalla tietenkin, että se ei tuo laippaa sitten taas ulommaksi tuosta linssistä, mutta se on melkoisen haastava juttu. Tilanne on se, mikä ajattelinkin. Tuossa saattaa olla vähän kysymysmerkkiä juuri vahvuuden kannalta, koska tämä näyttää olevan, että tässä on tapahtunut murtuma myös ton reikän suhteen, eli että se on päässyt painamaan sitä sillä tavalla, että niin kuin ikään kuin prikka olisi katkaistu auki. Voi olla, että sitä pitää vielä vahvistaa, mutta joka tapauksessa tämä nyt ei näytä mitenkään sen pahemmalta ainakaan kuin mitä kuvien perusteella sain selvää. Eli homman nimi on se, että kyllä toi varmaan niin katsotaan mikä kemikaali siihen menee, eli minkälainen liima, avataan ruuveja pikkasen, jotta saadaan sitten, tai siis täysin tietenkin, että ne saadaan tiputeltua tuonne paikallensa ja sitten todennäköisesti mikroskoopin alla laitetaan noin kiinni. Mikroskoopin alla työskentelystä toki olisi varmaan kiva olla konsaa, mutta tällä kertaa se ei todennäköisesti onnistu. Tämmöisellä ajatuksella edetään eli tavara on jotakuinkin niin ehjää kuin pitääkin, että se voi korjata. Tässäkään ei näy mitään kyllä vikaa tuossa liittimessä, eli se pitäisi aueta tuosta ihan nätisti. Että kuinka se on? Onko tämä itse asiassa vähän tällainen luvunkurinen? Se onkin tuolta puolella, joo. Tähän onkin erikoinen ratkaisu, eli se oli niinku juuri, että leitin tulee kyllä tältä puolelta, niin kuin näissäkin. Nähdäkseni joo, mutta lukitussalpa onkin tuolla sisäpuolella. Mutta joo. Mä rupeen tonkimaan, että mitä liimaa sinne laitetaan. Teräsepoksi oli siis alun perin se ajatus, mutta mä yritän vielä kollata sen, että olisiko jotain vähän matalamman viskositeetin liimaa, jotta sitten ei tarvii ainakaan ruveta trimmailemaan niitä liimajäämiä tuolta, että sen saa mekaanisesti sovitettua siihen paikalleen. Mutta mä taidan pistää tältä osin purkkiin ja palataan asiaan sitten, kun jotain päivitettävää. Tervehdys! Sitten laitetaan tää homma nippuun. Mitä täältä löytyy, niin on toi korjattu linssirumpo. Ja sieltä sitten halusin jättää tän tällainen tehtäväksi, jotta voisin tästä vielä tällaisen kontivideon tehdä. Ja tosiaan homman nimi on se, että näyttäisi siltä, että liimaukset onnistuu ihan hyvin. Eli nyt se on siellä ihan kunnolla paikallansa. Jopa missä se on, ohjuritapin sai sillä tavalla liimautua takaisin, että kaikki reijät on kohdillaansa ja tosiaan niin sinne tuli sen sijaan, että olisi täysin tullut alkuperäisiä osia, sitten laitoin sinne myös pari kappaletta teräsprikkoja, koska se nyt kävi järkeen sillä tavalla, että ne oli aika pahasti muovautuneet ne aiemmat alkuperäiset palaset, joten ne ei ollut ehkä ihan kivasti korjattavissa. Mä luulen, että toi tulee kokonaisuudessa, tai on aika varmaankin siitä, että se on kokonaisuudessaan paljon vahvempi tuo liitos kuin tällä hetkellä.
kuin mitä se olisi silleen, että en olisi noin tehnyt. Mutta tää näyttäisi hakeneen paikkaansa. Tosiaan, näkyisiköhän se vähän paremmin, jos mä kurkkaan tuolta. Ei siitä nyt varmaan niinku vähän paha sanoa, että niinku tämän videokuvan perusteella, että minkä näköinen se on, mutta it fits niin sanotusti. Mitä tehdään seuraavaksi, niin lyödään nippuun ja katsotaan sitten vielä, että siellä on data liikkuu, kuten pitäisikin. Tavallaan hieno kulminaatiopiste, kun tää on oikeesti menossa nippuun sillä tavalla, että näyttäisi siltä, vaikuttaisi siltä, että operaatio on onnistunut. Ja siis eihän tää tietenkään ole täsmälleen sama asia kuin että olisi vaihtanut sinne uudestaan uuden ruiskuvaletun osan, koska siis toinen hiilikuitupitoisuus oli ihan todella huomattava. Tämän takia tietenkin nämä myös kestää aika paljon tälleen. Paikalleen näyttäminen on vähän haasteellista. Puhumattakaan, että mä en ihan hirveästi fanita sitä, että samaan aikaan pitäisi asua jonkun riittävän jäykän ja voimakkaan kappaleen kanssa tuossa takaelementin kupeessa. Mutta se nyt näyttäisi siltä, että homma meni paikalleensa. Ei tietenkään siis mekaanisesti vielä. Ei siis tuo bajonetti, vaan tuo liitin. Ja otetaan sitten uusiksi, jos ei mennytkään. Sitä laita uuteen siihen. Sen ilman tulla kaventaa. Siinä on meillä lissi. Kokonaisuudessaan tuntuisi kestävän sen, että siihen laittaa ton lens capin tuohon päähän ja ei ainakaan äkkiseltään lähde käteen suoraan. En usko, että ihan kauhean äkkiä lähteekään. Mutta tietenkin se on korjattu. On siinä heikompi paikka kuin mitä se alkuperäinen palosku on. Mutta eipä siinä. Homman nimi on seuraavaksi se, että mä laitan sen tohon A92 nakalle ja katsotaan että tarkenteleeko se ja onko tää soiva peli. No joo. Eli hieman liian aikaista oli se ilo. Eli havaittiin tossa, että tosi jonkinnäköinen klappi on tai semmonen nitkunta. Elikkä mulla nyt sit varmaan ainakin toivon niin, että jäi vaan kiristämättä noin. Juuri sitten niin, että ei tullut sitten ehkä kuitenkaan riittävän tiukalle se osa. Tai sitten pahimmassa tapauksessa siellä on joku petteri. Nimittäin niistä liimauksista. Eli se liimaus on hyvin. Näytä sinne paikalleen. Mitenkäs
se tehdään. Kyllä se ehkä kannattaa ottaa toi leksi tuosta vielä kertaalleen irti. Ja siinä onkin. Ennen kuin sille käy toinen tapaturma. Noin. Tonne niin on ehkä helpommin saavuttavissa sieltä. Sitten. No, kurkataan nyt sitten. Laitan ihan ton auki. Auki uudestaan ja varmistetaan, että sieltä ei ole liimaukset pettäneet. Joo. Eli toi ainakin pitää unkoa. Eikä näissäkään tunnu kyllä mitään, etteikö paikallaan olisi pysyneet. Eli se oli liian löysä. Näin mä seinäkisältään vetäisin johtopäätöksen. Tuossa nyt tietenkin on vähän se, että siellä saattaa olla täällä noissa ihahinasen liimajämiä, minkä seurauksena sitten, kun se ruuvi on lentänyt sinne paikalle, niin se ei ole sitten mieltänyt oikein kunnolla sen sijoilleensa. Mutta näyttäisi siltä, että hätä ei ole tämän näköinen. Kyllä se kovasti siltä näyttää, että se on hyvin tarttunut sen paikallaan, mutta siinä nyt sitten on, että siitä väljyyttä jää. Ei siinä niinku näyttäisi olevan mitään. Noin. Joo, kyllä. Näin siinä kävi. Elikkä sieltä se antautui
Antautui tosiaan tosta kohden. Voi. Ei voi muuta sanoa. Hetkeni oli ihan hyvilläni, mutta näinpä kävi. Sitten myöskin se, että se liimaa kummaltakin puolelta sillä tavalla, että se olisi niin kuin puu ja kuoren välissä, niin sekin on oma haasteensa. No, ei tässä auta. Pakko palata sorvin ääreen, katsoa miten se saadaan sitten korjattua. Se voi olla, että se menee ihan hyvin toisella kertaa. Tietenkin pipalla pitää putsata nuo pinnat ja katsoa, josko se sitten uudella seoksella menisi paremmin. Tietenkin myös karhennus sille pinnalle, mikä siinä on. Mutta tällä kertaa ei voittoa vielä. Eli mitä tänään tehdään, niin otetaan uusi yritys tästä korjauksesta. Eli mitä tällä kertaa on tehty, niin pikkasen laajemmalle tehty noita liimapaikkoja. Katsotaan vähän likempää. Eli siellä on nyt sitten ihan pikkasen reilummin tavarata ja mä yritin sitä tonne sivullekin ulottaa. Saa nähdä, että tuleeko siitä sitten semmonen keissi, että se ei ihan istukaan tälleen suoraan, vaan sitä pitää vähän sovitella. Mutta meillä on tää toipelas tässä, niin kokeillaan nyt ensimmäistä koesovitusta. Elikkä tonne noin, ja nythän se ei tietenkään ihan samalla tavalla mene tonne pohjaan, koska myös liimakerros on paksumpaa. Mutta itse asiassa se taisi kuitenkin ton tapin hakea sieltä niin kuin pitääkin. Eli nyt sitten tosiaan laippaetäisyys ei ole ihan täydellinen kuin aikaisemmin, mutta se nyt on niin kuin kestävyyden kannalta sitten vähän semmoinen asia, että sen kanssa nyt pitää elää. Ja toki sitten taas niin kuin mitä käytännön merkitystä sillä on, niin se vaikuttaa hieman tarkennusetäisyyteen niin kuin lähempänä, mutta muuten sillä ei pitäisi olla sitten mitään fataalia hommaa, miksi se linssin toimintaa haittaisi. Ja katsotaan nyt sitten, kiristellään tätä vähän hiljoksensa. Joo. Et sitten pikkusen tukevampi. Noin. Saatiin se ruuvi uppoamaan kannaltaan tonne verelle, kuten kuuluukin. Toi voi. Ja se meni justiin, eikä melkein. Ihan loistava, ainakin vielä. Saa olla tosi tarkkana noiden momenttien kanssa, että menee järkevästi.
Ihan vähän käsittelin. Ei paljon. Nui. Ei myöskään kuulu mitään semmoista ihan laitoin vaan korvaan vasteltoon ja kokeilin, että kuuluisiko semmoista mekaanista klappia tossa, mutta nyt minusta tuntuu siltä, että tämä on jättisti kiinni. Ai vitsi, että mä oon tyytyväinen. Mä en tiedä, että onko mä vähän etuajassa tässä, mutta on kyllä niin kuin tästä hommasta ei ehkä voisi sanoa silleen, että puuttuisi niin kuin yritystä. Että seuraava tietysti on se, että jos ei tää nyt tästä tokene, niin sitten ihan kylmästi pitäisi periaatteessa 3D-mallintaa tulostaa se hyvin vahvistetusta hiilikuitunailonista ja näin edespäin, mutta musta jotenkin tuntuu, että tää saattaa mennä nyt hyvin sillä, mitä hänelle on nyt juuri nyt annettu. Eli seuraavaksi mennään nyt sitten uudestaan kenttätestiin ja mä otan tän tosiaan tuohon pienelle fotovlogille, tätä on muutama kuva ja sitten vielä tietysti kokeillaan niin kuin tasomaisia asioita kohden kuvata, niin nähdään, että se nyt ei ole tarkennustaso niin kuin puolta metriä pielessä reunalta. Mutta tämä oli tässä, toivottavasti. Tämä oli tosiaankin toivottavasti viimeinen osa tätä videosarjaa, mutta katsotaan mihinkä tää vie. Jes, ei muuta kuin testeihin. Jes. Eli vielä testienkin jälkeen mulla on hyvä mieli. Ei tietenkään siis sellaisissa määrin, jota olisi, että tää olisi mennyt kerralla purkkiin, mutta vaikuttaisi siltä, että tänne ei nyt sitten tullut lisää välyksiä. Eli niin kuin liimaus olisi pitänyt. Ja sen mä aion vielä tarkistaa, että sinne ei tosiaan niitä sitten tullut. Eli kerta vielä. Ja laitetaan ruuvit, tarkistetaan, että ne on kiinni. Ja siinä tapauksessa, tai siis sen jälkeen, jos ei siis paljastu jotain ihmeellistä, mitä nyt en usko kyllä, että vastaavaa kuin viime kerralla, niin paljastuukaan, sitten se olisi oikeastaan, että ei muuta kuin kentälle testaukseen, että ei siinä sen kummempia minusta oikein vaadita. Nytten sitten katsotaan, että ei tää näytä siltä, että olisi ruuvit mitenkään liikahtaneet. Ja myöskään mun mielestä mun silmään ei muutoin ole havaittavissa sellaisia muutoksia, jotka nyt nimenomaan sitten kielisivät siitä, että tää olisi löystynyt. Mä katson vielä tässä vähän likempää valoa, koska se on aika huono täällä. Ainakaan käsin liikuttamalla on aika lailla mahdoton nähdä, että mikä siellä liikkuisi. Ihan Inasen uskaltaa vetää kireemmälle näitä, niin kun tulee sama momentti vastaan. Teippiikikalla, eli laitetaan tuohon kylkeen teippi. Kokeillaan heilutella.
tää samalla tavalla ole liikuteltavissa kuin mitä oli ensimmäisellä kerralla. Eli nyt me laitetaan viimeistä kertaa nämä kiinni, toivottavasti. Mä toivon, että mä tätä enää näin. Paitsi mä otan vielä tästä skannauksen. Mä yhden kerran haluan tästä vielä ihan siltä varalta. Ei kun hetkinen, pystynkö mä... Joo, enpäs otakaan välttämättä. Se pitäisi jotenkin saada niinku stand-offeille tohon tai niinku jonkun varaan tuossa skannerilla, koska toi linssi tossa niin se tulee pikkasen ulommas. Joten se taitaa olla, että me nyt vaan laitetaan tää kiinni ja todetaan, että tää oli tämän lorun loppu tällä kertaa ja toivotaan, että me emme koskaan enää tapaa. Olisi hirveän kiva, mutta kyllä mä melkein uskoisin, että taas toisaalta jos tarvii mennä siihen, että jotain palaa uusiin, niin kyllä se melkein sitten kannattaa tehdä tää siimalla tuo. Eli tässähän on linssin sarjanumero tässä kyljessä jossakin päin tuossa itse asiassa, jotta silloin niin mikään varaosa ei siis kelpaa tavallaan, jos haluaa säilyttää sen sarjanumeron. Se on siinä. Kiitos ja Nihisen Matisen. Toisin kuin ensimmäisellä kerralla. Mutta nyt tää on oikeastaan silleen, että herra haltuun. Se kestää, jos se kestää. Tosiaan siis mahdollisuus on vielä se, että mä 3D-mallintaisin tuon tuosta. Sitten tekis pikkasen vahvennetuilla kerrosvahvuuksella, eli joku, mikähän se olisi, jos alkuperäinen 0,6 milliä painevahvuus tässä, niin johonkin 1,2 milliin sen ja sitten kenties pystyy sovittamaan sen tuolla laipalla siihen niinku upottamalla laippaa syvemmälle, noita shimmejä syvemmälle tuohon runkoon, niin pystyisi kompensoimaan suuremman ainevahvuuden tässä, mutta että se niin kuin laippaa vasten olevan sellaisen, että se olisi vaihtoehto, mutta tää on aika jykevä. Musta tuntuu siis siltä, että jos en mä tietäisi, että tää on liimattu, en äkkiseltään kuvittelisi, että pystyisin huomaamaan, että sillä on jotain tehty. Niin kuin pitääkin tietenkin, jos siitä meinataan sanoa, että se on ehjä linssi. Mut tosiaan, se oli siinä. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Laita peukkua tuolta alapuolelta, josko kenties tykkäsit tästä videosta. Ja sitten siinä tapauksessa, että sä haluat nähdä uudestaan tämän kaltaisia videoita, tai kenties jotain muuta elektroniikkakorjausta, mun autojen pajottamista, 3D-tulostimia tai mitä nyt ikinä keksitkään, niin laita se tonne kommentteihin. Sitten lisäksi kiitokset Markukselle siitä, että sparrasit mut laittaa tämän videon ylipäätään YouTubeen asti. Ja eikä siinä
katsotaan mitä tapahtuu seuraavalla videolla. Se on moro!